pistin sitten pianon palasiksi. Seuraavaksi täällä on sellainen juttu, että nämä pitää kaikki purkaa, nämä jää jumiin. Täällä on nämä tapit, tällaiset tapit. Toi muovimateriaali on jotain ihme huuhaata. Mä oon tämän muutaman kerran korjannut, mä oon sillä jopa soitellut. En tiedä, missä kunnossa tää muuten on, mutta koitetaan saada se vielä kerran virneeseen. Porataan vähän isommaksi niitä reikiä. Ei sellaisiksi, että niistä tulee holoja, vaan sellaisia timmejä. Ja katsotaan, miten se elää. Jos se vielä yhden kerran, jos se tekee ton jutun, että ne näppikset ei toimi, niin mä en tiedä, mitä hän tolle nyt tekisi. Kun tässä on nää näppäimistä, näähän lähtee tästä irti jossain kohtaa ihan kaikki. Noin ruuvit auki, se lähtee siitä nätisti ylös. Ja sitä ruvetaan nyt laittamaan. Videota piisaa. Ja sit me soitetaan tällä Pasin ja Tean. Ja nyt mulla on tää näppäimistö tässä. Täältä pitää nyt purkaa nää. Noin pois. Kaikki tästä. Mä en yhtään muista, että miten tää purkeli. Mä muistan, että täällä oli jotkut akselit, mitkä piti Mä en tiedä, miten tää. Tää on jotain ihme. Käsittämättömän ihmeellistä muovia. Tää niinku elää ajanoloa. Mä en tiedä, millä sen estäisi. Millä ihmeellä sen estäisi? Tää oli sitä aikaa, kun tällaiset sähköpianot maksoi aika paljon. Tällaisen rikkinäisenä ostin. Tää oli reilu puoli vuotta vanha, kun tää oli viallinen ja sille, kuka tän mulle myi, sille väitettiin, ettei oo takuu voimassa. Ja se takuuhan ei ole henkilökohtainen. Vaan se on tuotekohtainen, mutta tää sitten jäi mulle. Nyt tän pitäisi nousta tästä näin. Se nousi. Täällä on jotain ihmeellistä valkoista tököttiä. Tuolla on samoin tällaista kummallista. Tällaista täällä ei saisi olla. Mitähän tää oikeesti on? No, ne täytyy putsata. Mutta! Nyt mä haluaisin tietää, että miten tää irtoaa tästä pois. Millä tää on täällä kiinni? Hetkinen. Onks tää... Millä tää on tässä kiinni? Tuossa näyttää, että tässä olisi tällaiset hakaset. Voisiko se tulla tää? Miten tää tästä lähtee?
Nyt tässä onkin muuten semmonen hauskuus, että nyt täytyy miettiä, miten tää tästä. Miten ihmeessä tää purkinen? Mä en tuota toista puolta vielä pura, mä puran tässä vaan vähän sen. Puran tässä vaan vähän sen. Mitenköhän tää oikeesti tästä lähtee? Millä se on siinä kiinni? Sais olla kyllä vähän isompi tää. Työskentelypöytä. Millä tää on oikeesti kiinni? Mä en enää muista. Mulhan on ollut video tän purkamisesta ja laittamisesta. Millä tää oikeesti on tässä kiinni? Nyt kuulkaas ihmiset, onkin semmonen hauskuus, että no ne akselit on tässä. Mun mielestä, vai oliks se siinä? Millä tää oikeesti tästä aukenee? Totahan ei saa tosta tonne päin. Tossa on joka tapauksessa tappi. Nää tapit. Tossa on tappi. Tämä näin. Ja mulla on ollut tää irti. Mä en enää muista, miten tää ihme systeemi irtosi. Mä en voi tuota tonne laittaa. Laitetaan toi näppäimistö tonne. Se ei liiku. Mä piti saada nää irti täältä jotenkin. Mitenköhän tää... Meniks nää... Liikkuks nää jotenkin johonkin suuntaan? Miksei se muuten liiku? Mikä sen pitää siinä? Ai ai ai, täältä meinaa tippua nyt tuonne. Kallis kuuloke vahvistin. Ei siellä ole enää ruuvejakaan. Siellä ei pitäisi olla enää. Pitiks nää nostaa pois? Nytkö se tulee? Noi, nyt ne alkaa purkenemaan siinä. Nyt pitäisi saada joku paikka, minne näitä laittaa. Näissä on kyllä numeroinnit. Joo, ei ole väliä. Näissä on numeroinnit. Tää on... 8 on viimeinen. 7. Eikö tää liikuttaisi? Mites tämä lähtee? No. Noin. Ykkönen. Miksi sä tulet sieltä?
Pitääks tää nyt ottaa tästä? No. Miksei tää mahu tästä tulemaan tästä välistä? Häh? On tää kyllä sellainen. Ai vitsi, sieltä ei ole tollasia nappuloita. Nää ei saa lennellä nimittäin. Tuolla on noi. Mites tän nyt saateltiin, että tolleen. Lähteeks tää nyt tästä jotenkin irti? No. Mikäs tällä nyt on, että tää ei tuu tarpeeksi tänne päin? Pitäshän se tulla. No. Tosta on toi juttu irti ja täältä otetaan tää. Se on seuraava juttu tosta. Tää on tällainen just tällainen. Ah, se piti ottaa irti. Mikään näitä nyt rupeis laittamaan? Viimeis kun mä laitoin lattialle tavaraa, niin kurkur käveli päältä ja rikko sen. Aha, tää tulee täältä tälleen. Ne on numeroita. C on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lähtisiköhän toi pala jo tosta irti? On tässä työmaa oikeesti, hei ihmiset. Mikähän mä laittasin nyt näitä palikoita? Ei niitä lattialle voi jättää, siinä joku kävelee kumminkin sen päältä. Saatahan mä itsekin kävellä päälle. Laitetaan ne tonne. Tuleeks tää? Miksei tää nyt tuu täältä? Häh? Ei se tarvi enää. Se kun liikkuu siinä, niin ei tarvi edes kovaa painaa. On tässä oikeesti hei ihmiset työmaa. Täällä on tällaisia pikkujousia, mitkä ei saa oikeesti hävitä. Noin. Onks tää nyt yhtä puuta tää? Otetaas toi irti tosta. Nää nyt kaikki samaa ruuvia nämä on. Lähteeks tää nyt irti tästä? Pitis näitä ottaa irti? Ei. Mites tämä nyt sitten? Milläs tämä nyt sitten on tässä kiinni? Joutuuks tästä ottaa vielä nääkin? Tää puuttuu muuten ruuveja. Mikä ei sinänsä ole mikään yllätys. Nyt lähtee irtoamaan. On tässä muuten työmaa. Olis niin kiva soittaa teille tällä pianolla joku kaunis laulu.
tää olikin. Noin. Nyt me sitten... Meidän pitää ottaa... Nää on ne jutut, mistä mä puhuin teille. Periaatehan on tämä sama kaikissa. Tossa on se tappi, mistä mä teille puhuin. Ja tota... Mikä tipahti? Meillä tippu... Mä kuulin, että se tipahti. Meillä tippu just tommonen lirpake, mikä äskenkin tipahti. Se olisi nimittäin syytä löytää. Se olisi oikeesti hei syytä löytää. Se on hyvin pieni osa, mutta... Mihinkähän se nyt lipsahti? Kattokaa nyt, heti tuli hiki, kun tuli joutu tekemään töitä. Tuli inhottava olo. Mihinkähän se nyt oikeasti? Se ei ollut toi, heitetään menee. Se on tossa. Tollanen osa. Otetaan muuten ne... On nää muuten miten päin täällä? Nyt täytyy katsoa, että nää menee oikein päin. On tässä kuitenkin sen verran iso homma purkaa näitä. Tää käy kumminkin päin tänne. Mut se on näin päin. Se on näin, mitä ilmeisimmin näin päin, koska noin päin se jää liikaa irvistämään. Mä oon kyllä kerran tän purkanut, että mä en tiedä. No nyt sitten, miten tämä korjataan tämä laite? Niin meidän täytyy ottaa porakone ja isontaa tuota reikää hyvin vähän, joku 0,1 milliä tai joku tällainen lukema. Tää on kyllä pikkasen holo tänne. Tää varmaan toimisikin ihan hyvin. Mut kun täällä on suurin osa, tosin nyt se kyllä makaa. Siinä silleen, että... Siinä silleen, että... Noin. Ja näille pitää tehdä sama juttu. Kaikille näille. Tää on vähän tiukka. Se pitäisi olla sellainen löysä, että siihen ei tule kauheasti kitkaa, että se... Ei jää jumimaan. Tää on kauhean tiukka. Nyt meidän pitää etsiä vaan semmonen poran terä, että me saadaan... Että me saadaan tota... Nää silleen helposti tähän kasaan. Eihän tässä nyt... Tää on se ongelma. Kun tän nappulan pitäisi palautua tälleen. Tääkin on vähän tällainen kahmee. Toi toimii hyvin.
niin me saadaan tää toimimaan, kun me porataan toi, kaikki nämä nappulat pitää rapsia irti. Saadaan tää porattua sellaiseksi, se ei saa olla liian löysä, mutta se pitää olla sellainen sopiva. Jatketaan harjoituksia. Nyt löytyy poranterä, mutta mä en tiedä. Onko se nyt ihan oikee? Ja mutta nämä on nämä loppupään nappulat sellaisia, että tämä on ensinnäkin vähän väärä. Tämä on ensinnäkin niin mitä siitä lähti? Siitä lähti vähän muovia pois. Mut siitä ei lähde paljon. Siitä lähtee hyvin vähän. Tää on tää viimeinen 4 nappulaa. On tää rivistä. Mä voin tällä. Testata tän, että minkälainen tästä tulee. Kahdeksan milliä. Mites päin tää muuten tässä nyt oli? Tää on nyt taas tätä. Askarreltavaa. Vähän järkisille. Mistä kohtaa tää kuuluu tänne tulla? Se kuuluu olla tossa tolleen. Kyllä tässä muuten aikamoinen työmaa on vielä, ennen kuin tää piano soi. Häämarssi ei soi ennen kuin tää on kasassa, että tää on syytä saada toimimaan. Noin. Noin. Ja noin. Mites tää nyt menee? Pitiks tää olla niinku... Miten päin tää kuuluu olla? Eipä pyöri, näettekö? Mikä täs kahnuttaa? Mä en nyt ymmärrä tätä juttua, että miksi tää kahnuttaa näin. Tän pitäisi tulla tälleen siististi alas, ei se saa jäädä tolleen. Tää tulee kohtalaisen hyvin. Miksi tää ei tuu? Häh? Mihin tää nyt sit perustuu tää asia?
Tää on kyllä ihan... Mikä tän oikeesti tekee? Kuuluuko se olla hetkinen? Kyllä vähän kahnuttaa. Ei liiku silleen niin kuin kuuluisi liikkua. Tämähän on ihan ihme juttu. Eihän tätä voi niin kuin oikeasti ymmärtää, miksi tämä näin tapahtuu. Jää vähän jumi. Mitähän sinulle laittaisi rasvaa? Sitten sulla jotain... Toi toimii hyvin. Mitähän tällaiselle nyt oikein keksisi? Kun tästä näin nappulon painellaan, niin sen pitää heti tulla alas. Ja tää vähän jää jumi. Mikä tätä riivaa? Haluaisin tietää. Tää on ihan herkkä. Mikä tässä mukaan on sellaista, mikä tän jutun estää liikkumista. Kun se on tuolla omassa poterossaan. Ja tämähän on korjattu ja hei kahteen otteeseen. Tää värkki. Onks täällä vielä... Tämäkinkö on jotenkin liian iso? Siis onks tämä nyt sitten vielä... Tää on kyllä... Onko tämä muovilaatu olla sellaista, että tämä jotenkin turpoaa? Tämä toimii oikein hyvin. Mikä ero tässä nyt on sitten tähän? Mitä erilaista... Tässä toisessa on... tuohon toiseen. Toi liikkuu tosi hyvin. Mites tää? Tää on timmi tänne. Miksi? Onks tää timmi tänne? Onks tässä tää holkki? Tääkin liian iso. Vai miten tää pitäisi niinku ymmärtää? On nää kyllä käsittämätöntä räpellystä tällaiset. Ehkä tääkin on maksanut 1000 euroa. Tää piano ja tää on tällainen. Tää on tiukka.
on tää kyllä oikeesti kyllä pumma juttu. No, menes nyt. Toikin on tiukka. Miten tää selittäytyy oikeesti tää juttu? Nyt pitäisi olla joku sikatarkka tuollainen mitta, että saisi tarkan mitan tässä. Voisiko nää... Onks nää niinku halkikiviä vähän se? On nää lähtenyt niinku halkeamaankin nää nappelit. Minusta tää vähän näyttää siltä, että tää on lähtenyt vähän halkeamaankin. Tää on ilmeisesti kahdesta palasta jotenkin. Kyllä tää on niinku tukevan oloinen muuten. Kyllä tää, niinku, tää metalli tulee kyllä täältä koko matkalta. Mitä ilmeisimmin tässä pitäisi nyt sitten napata vielä? Kummispäin tää nyt oli tässä? Näin päin. Tää on niinku vähän tiukka tänne. Tässä nähdään, kun muovista tehdään tällaisia hienoja arvostettuja pianoja. Tää on niinku tosi tiukka tonne välikköön. Pitäisköhän tosta sipasta vie vähän tavaraa pois? Tälle ei oo väliä täällä, mutta tämähän ei tässä tänään kyllä häämarssia varmaan kuunnella. Millähän mä saisin tästä vähän sen tavaraa pois? Tuosta pitäisi ihan vähän saada. Kyllä tää on synkkä laite oikeesti. Ei tästä pääse yli eikä ympäri, mutta... Pakko se on yrittää. Nyt se menis kyllä. Tällaiset pianot vaan. Tää on nyt väärinpäin tässä näköjään, mutta se on vaan nyt kokeiltava. Kyllä se nyt siinä pyörii. En mä tiedä, kannattaa sitä kauhean paljon enempää. Koittaa säätää. Tässä on muuten joku merkitys tällä. Keskitytään siihen sitten kasausvaiheessa. Sitten tarkemmin. Osuuskohan se nyt sinne? Noin.
Nyt se muuten toimii. Joo, pitää yksi ryhmä purkaa vielä tosta. Ennen kuin lähdetään sitä kasaamaan. Noi saa olla tossa. Nyt olisi erittäin hyvä, kun olisi niitä astioita. Kyllähän me tää nyt varmaan jotenkin kasaan saadaan, ei se siitä ole kiinni, mutta... Nämä mustat nappulat on tonne päin. Niin kuin näette, niin nämä jää täysin jumiin. Nämä ei liiku ollenkaan täällä. Noin. Koitetaan saada tollanen... Mikä siinä, että tää ei nyt täältä tule? Joudusin nyt ottaa tonkin ryhmän tuon. Näin nyt. Ei tää tuu pitkäikäinen olemaan varmaan tää piano, mutta... Saahan tätä... Aina toivoa. Nää muuten samanlaisia. Onks nää samanlaisia tässä nämä? Nää näyttäis samanlaisilta, niitä ei tarvi siis laitella mitenkään sen kummemmin. Sit tuolta pitää ottaa taas toi lipsu irti. Mites tää nyt tästä lähtee? Noin. On tässä työmaata. Ihmiset, ennen kuin tää piano soittelee päämarssia. Se naimisiin meno on kyllä vaikeet. Se täytyy sanoa. Meillä on sanottu, että ennen ei naimisiin mennä ennen kuin lankarullasta saat jotain lämmintä tehtyä, ja sehän nyt on ihan mahdottomuus. Sehän on ihan mahdottomuus mulle. Tossa olisi nyt yksi täyspitkä ryhmä. No just näin kun käy, niin hyvin menee. Täällä on ihmeellisiä tuonne ylöskö tulee erilaiset ruuvit kuin tänne alas. Täällä alhaalla on ruuviruuvit ja tuolla ylhäällä on niinku sellaiset muovia menevät. Ruuvit. Ruuvit. Lähtisikö tää... Pitikö tästä vielä ottaa nää irti? Piti. Nää. No nää nyt on sitten muoviruuveja. No on noita ruuveja. Nyt lähtee tällainen täyspitkä juttu irti. Mistä se vielä on muuten kiinni? No.
siinä on nyt tällainen täyspitkä juttu. Ja täällä on, näähän pitäisi niinku palautua. Niinku tossa palautuu, toi ei palaudu. Ja tästä pitäisi melkein ottaa valokuva. Tästä täyspitkästä jutusta. Tästä. Otetaan se tästä ylhäältä, niin nähdään. Ja täältä. Ja nää kuuluu olla tälleen. On nää kyllä hauskoja nippeleitä ja nappeleita. 60-luvulla on käyty kuussa ja 2000-luvulla tehdään tällaista nippeliä ja nappeliä. Halloo. Noin. Sitten seuraa se hauskuus, että me työnnetään tää tappi tästä nyt. Kunhan se nyt joskus siitä liikkuisi johonkin suuntaan. Se ei muuten liiku. Jos mä laittaa tän tohon reikään ja... Voinko mä alkaa naputtaa? Nyt se lähti ainakin liikkumaan se tappi siinä. Nyt pitäisi saada tää... Tämähän ei liiku ollenkaan, tämähän on ihan... Tämähän on ihan sika... tiukka. Ei mitään toiveita, että se liikkuisi. Hoho. Mihinkähän mä taas käteni nappasin? Voisitteko ihmiset auttaa minua ongelmissani? Se on vielä se tappi siellä. Laitetaan noi tonne. Nääkään ei oo muuten ihan samanlaisia nää tapit. Siellä on nimittäin ne mustat. Onks näistä muuten numeroa? Oh. Kakkonen, kakkonen. Kakkonen, kakkonen. Mut milläs tän nyt sais täältä pois? Tää on nyt vähän ilkeä tällainen. Saiskohan jostain tällaisia tappeja teetettyä? Millä mä nyt pääsen tällaisia tappeja täällä? Mun pitäis nyt päästä hakkaamaan jollain pitkällä. Tää ei ylety. Tää ei ylety. Mun pitäisi saada pitkä tappi jostain, millä sitä pääsis hakkaamaan. Voisko se jo tulla sieltä? Niin tää tuu. On tiukka. Ei tää nyt ihan näin tiukka saisi olla. Sitten tää on tällainen ihmeellinen tää tappi. Täällä on jotain kulmaa tässä tapissa.
Ei tää saisi tällainen. Saakohan tällaisia tappeja muuten teetettyä jossain? Tässä on jotain ihme jälki. Ihan kuin siinä olisi korroosiota. Miten voi olla pianon sisällä korroosiota? Noilla tuskin on mitään väliä. Tällaisia, mitä tappeja nämä? Onkohan nämä enää ruostumatonta on? Nämä on varmaan ihan rautatappeja. No tossakin on joku ihmeellinen jälki. En tiedä, kyllä tää... Miltäs tää tuntuu? Tämähän on ihan älyttömän tiukka tähän. Koitetaan muuten huvikseen. Miten tää on mahdollista, että... Tää on näin tiukka tänne. Häh? Tää on ihan mahottomuus tää. Nyt sen pitäisi olla vähän herkempi liikkumaan siinä. Nyt se liikkuu. Ja tuollahan on tuki. Se on tuolla poterossa. Se ei pitäisi periaatteessa päästä siinä. Mites tää seuraava kappale? Tääkin on ihan älyttömän tiukka. Kyllä on niinku... Sanoisin näin, että... Ei tää... Ei tää kyllä hyvältä näytä. Nyt se liikkuu siinä hyvin. Se liikkuu. Mites tää? Kattokaa ne. Miten tällainen on mahdollista? Tällaisia vehkeitä tehdä. No, se liikkuu hyvin, mä tiedän sen. Sitten seuraava. Ja kaikkihan nämä on sitten käytävä läpi. Ihan kaikki. 2, 3, 4, 5. En mä tiedä, saaks mä enää tätä kunnolla kasaan, mutta kunhan nyt yritän. Loppu meinaa toi muistikortti tästä äsken. Hoho. Taas napsiin näitä. Oon jumiin jää. Aletaas tästä. No, mikäs tässä nyt on, että tää ei täältä tuo. No. Mikä tässä nyt on, ettei se sieltä kunnolla tule. Kaikki pitäis purkaa pois. On nää kyllä aika ilkeitä juttuja. Mihinkä mä näitä nyt rupeen mättään näitä näppäimistöjä? Tähän tulee valkoinen, musta, valkoinen, musta, valkoinen, valkoinen.
Eiköhän mene kasaan saada. Näillä ei tarvitse tehdä mitään. Nää on ehjiä. On tässä kyllä melkoinen työmaa näitten nappuloitten kaa, mut nyt on näin tällaisina aikoina. Täällä on muuten kai ne vois ottaa kaikki tästä irti. Ne on vaan noista laitinmaisista. Mitenköhän kauan tässä menee? Mä muistan viimeksi, kun mä tän tein joskus harrasten nurkassani. Mulla meni tässä. Sit tuot muuten puuttuu yksi tollanen juttu. Ei varmaan löydy mistään. Yksi puuttuu tuolta välistä. Yksi puuttuu tuolta välistä tollanen. Onko unohtunut laittaa vai mitä? No. Se ei oo nyt ihan täysin välttämättömyys kuitenkaan. Mutta olisi hyvä olla olemassa. Nää kaikki talteen. Pitäisköhän tätä nyt alkaa jotenkin rutiinilla painamaan. Nyt kun me ollaan päästy näin pitkälle tässä, niin eihän nää pääse tästä tippumaan. Ei. Niin meidän pitää ottaa nyt täältä niin, me päästään nyt tämä ottamaan. Tarvii nyt ottaa seuraavaksi tää täältä irti. Nää on nyt näitä näppäimistöjä. Täällä oli vikaa jo. Täällä oli joku nappula. Muistan, että oli joku nappula. Sellainen, että siinä ei täysin toiminut. Ja sehän on noi hiilikalvohommat, nehän ei ole nyt mitään niin kovin ihmeellisiä kuitenkaan. Nehän ei nyt ole mitään maailman kummallisimpia juttuja. Nää täältä pitää nyt joka tapauksessa irti ottaa, jos tän mieli saada ajoon. Montakohan sataa ruuvia tässä? Ei tässä montaa sataa ruuvia oo, mutta on tässä nyt varmaan pari ruuvia, mitkä on päästä tippuneet.
Kello on jotain 17 tällä hetkellä. Mä meinasin, että jos mä yrittäisin tän tänään saada kasaan. Jos tänään soiteltais häämasukka tällä vehkeellä. Tai sitten ei. Katsotaan nyt mitä tässä tapahtuu. Katsotaan nyt mitä tässä tapahtuu. Tää on kyllä hyvä sointinen piano ollut sähköpianoksi. Mä muistelen kyllä tällä soitelleeni Pasiradion lähetyksissäkin, mutta... Ja tämähän tosiaan tuli mulle... Tää tuli mulle silleen, että... Tää tuli mulle silleen, että tota... Tää oli rikkinäinen ja... Mulla on muuten kauppakirjatkin vielä jossain. Tai pitäis on. En tiedä onko heittänyt menee. Voi olla, että enhän mä niillä mitään tee. Se oli nainen, miltä mä tän ostin. Muistaakseni 50. Tänkin nyt pitää olla jossain täällä. Kuuluu tulla tosta ja tosta. Ja täällä on just näitä samoja. Tääkin on tosi hauraasti menossa, menee rikki. Laitetaan tää tohon. Se pysyy nyt siinä. Sais olla vähän isompi pöytä muuten tässä hommassa. Rehellisyyden nimissä saisi olla isompi pöytä. Nyt me saadaan mätettyä tää täältä taas. Nyt tää pitäis lähteä helposti tästä purkeneen. Mikä täällä on eka numero? 2-01. Ja sit ruvetaan mättämään vaan. Katsotaan täältä, jos mä kasausvaiheessa joudun kattoon, niin ensimmäinen on 02, sitten on musta, mustat oli kaikki samanlaisia, 01 ja sitten oktaaveita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ei tässä pitäisi olla mitään ihmeellistä. Tällaista näpräämistähän tää nyt sitten on. Sitten taas täältä nää irti. On tää kyllä oikeesti. No, köyhällä ei oo varaa valita. Köyhän on pakko tehdä tää homma. Köyhän on pakko tehdä tämä juttu, kun. Täytyy sanoa, että jos mulla olisi rahaa, mä hakisin kyllä uuden. On tää, mä tiedän, että tästä lopputuloksesta ei tuu mikään maailman paras. Onks tää nyt sitten... Lähteeks tää nyt tästä irti? Noin. Lähti. Lähti. Kun olisi iso pöytä, niin mättäisi järjestyksessä nämä kaikki, niin se olisi paljon helpompi purkaa, mutta mennään nyt näillä.
Noin. Siitä lähtee nyt yksi palanen muihin maisemiin. No. Noin. Nyt aletaan keskittymään siihen, että ettei me saada näitä ihan täysin tyystin sekasin, niin tossa on nää laitettu. Tossa on ehjät. Siinä on ehjä, se on se viimeinen. Tässä on nyt nää. Ja mä katson näistä oikeesti mallia, miten ne tulee. Niin ne tulee sitten samanlaisiksi. Nythän mulla on jo se tappi hukassa. Tässä pitäisi olla oikeasti vähän enemmän, se on tuolla. Nyt tää koittaa, toikin on ihan sikatiukka. Oliko se silleen, että nää piti käydä läpi? Tää tulee näin paljon jotain taukkaa. Tää on ihme. Ihme kamaa. Onko se nyt varmasti, että näitä ei ole käyty läpi? Oliko nää käyty läpi? Tässä täytyy nyt alkaa semmonen järjestelmällinen toiminta, kun tässä on vielä. No nää on. No on jo hyvä. Toi on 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 hyvä. Toi tappi oikeesti mua ihmetyttää, että miten se on tällainen, mutta kai se menee vielä siellä. Kai se vielä siellä menisi. Ei tää ole todellista. Miten tää voi olla oikeesti? Miten on mahdollista, että tää muovilaatu tulee tällaiseksi kovaksi? On kai se tehtaalla kulkenut, mutta voiko se oikeesti olla sellainen juttu, että tää jotenkin laajenee tää muovi? Toivottavasti tästä ei nyt sit tästä näppäimistöstä tuu mikään ihan hirveä holo soittaa, kun jos tosta nyt vähän tätä tavaraa lähtee, niin jos siitä nyt vähän tavaraa lähtee, niin ettei se no niin, ja sitten tutkitaan. Mut kun tosiaan tämähän on vielä täällä niinku täällä. Onks nää kaikki samanlaisia? Ei. Onks tää nyt sitten? Mihin välikköön tää tulee? Tää on näin. Ja tää tulee tähän. Mut kun tääkin on vähän semmonen. Vähän semmonen. Mä jätetään tää nyt saman muotin mukaan. Tää tulee tohon kolmoseen. Noin. Mihin tää tulee?
Tää voidaan laittaa tuohon neloseen. Onkohan näitä joku kiinalainen jossain pikkukätösin kasailu jossain Kiinassa, kun kiinalainenhan tää on. Toi tulee noin päin. Noin päin. Sitten tulee taas noin päin. Mut tähän tuli nyt... Toi voidaan laittaa tonne viimeiseen, kun se on... Se on... Eikä muuten oo, kun tää on just... Tää otetaan näin päin tähän. Noin! Sitten... Yksi väli toho. Noin. Sitten... Onks tää nyt sitten... Tää on alaspäin. Tää voidaan ottaa tänne näin. Miksi se muuten näyttää nyt, että se olisi... Mä nyt on vähän täällä... Väärin. Nää on kyllä väärimmässä. Katsotaan kuvikseen nyt kokonaan uudestaan. Tohon tulee toi. Ja se on alaspäin. Pitäisikö tuo tappia lähteä työntää täältä? Yksi kerrallaan, kun saadaan se oikein. Sitten on tollanen pikkunen. Ja tappi ylöspäin, se on oikein. Sitten on tällainen korkea tappi alaspäin, korkea tappi alaspäin, pikkunen tappi ylöspäin. Joo, kyllä tää. Tappi ylöspäin, iso, pikkunen, iso, iso, pikkunen, sitten iso. Onks tää iso? O. Iso. Miten tää on näin tiukka? Miks tää tuntuu näin tiukalta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iso. Pitäis mun vaan kattoo, että iso, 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 pikkunen. Onks tää pikkunen nyt sitten? O. Pikkunen. Oh, miks et sä mee sinne? Se on pikkunen. No, menes nyt noin. Pikkunen, siis iso pikkunen, iso iso. Pikkunen, iso pikkunen, iso iso. Onks tää iso? Iso, iso. Kaksi isoa peräkkäin. Noin. Iso. Tapit kii. Menes nyt. Noin. Tappi. Mikä siinä on nyt? Iso, pikkunen, iso, iso. Pikkunen, iso. Pikkunen, iso, iso. Sitten tulee pikkunen, iso, pikkunen. Pikkunen. Pikkunen, iso, pikkunen. Nyt pitäisi periaatteessa olla tää... homma silleen kasassa, että tää pitäisi toimia. Se on vähän jäykkä. Tosin, nyt kun se ei ole tukeutunut tohon, niin tilannehan voi olla mitä vaan. Missä kohtaa se muuten kuuluu olla?
Joks mä tungen tän tänne kiinni? Kuuluuko se tohon kohtaan? Kuuluuko se tohon kohtaan olla? Tules nyt. Mihin kohtaa se nyt se kuuluu olla? Mikä me saadaan nää näppylät? Tuolla on 1, 2, 3, 4 reikää. Missä jo 4? Taas periaatteessa kai. Ihan oikeassa kohtaa, mutta mites me saatas tää nyt tänne kiinni? 1, 2, 3, 4. Ja toi tulee tohon viidenteen. Pikkunen iso. Mut millä mä saan tän tänne kohdalleen? Kuuluuks tää nyt tullu? Eiku niin, nää kuulu tulla tänne päälle. Noin. Miten tää nyt menee? Jää vähän jumi. Kattokaa, kun nää vasarat täällä. Se voi olla kyllä, että se rupee toimimaan tolla. Ruvetaan mätetään tää kiinni. Tää on ainakin nyt laitettu. Noin. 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 Sitten ruuveja lisää. Toi tohon kiinni. Se, että me saadaan tää muovihässäkkä, kun tää muovihan antaa periksi. Sen takia tää ruuveilla niin tasaisesti tällaisessa kunnon metallis, mikä ei anna periksi. Niin tää saattaa jopa ruveta toimimaan. Ihan ok. Vaikka se tos vähän kahnuttikin. Noin. 1, 2, 3 ruuvia vielä. Toikii. Toikii. Nyt tän yksikön pitäisi toimia kaiken järjen mukaan. Nyt sitten tietysti on vielä se, että saadaanko me toi näppäimistötunnistinlevy ehjänä kiinni. Toi jää vähän keinumaan. En tiedä syytä, miksi se ton tekee. Kaikki muut toimii. Lähtisiköhän se herkistymään siitä, jos sille... No ei se lähde alaspäin. Laitetaan sitten vielä... Laitetaan näitä kiinni tänne vielä. Noin. Mun mielestä näissä piti kaikissa olla ruutu. Noin. Niin, kyllä se vaan. Toi yksi. Nää toimii kyllä ihan hyvin. Enää ilmeisesti reikä ei tullut liian isoksi. Mikä ihme ton tekee, että se on tollanen tiukka? Tämäks se nyt oli? Tää. Mikä tällä nyt on tää? Miksi tää on tällainen? Miksi tää ei niinku... Se ei niinku mene alas.
Nämä muut menee kyllä ihan... Tää. Mikä tällä nyt oikeesti on tällä nappulalla? Kyllä se nyt lähti toimikkus nylkyttää. Ei kunnolla kylläkään, mutta... Onko tänne jotain rasvaa? Mitähän rasvaa tänne voisi laittaa sekaan, että toi... Nyt se lähti toimimaan, mutta toi saisi olla vieläkin vähän näköjään... Isompi toi... Toi systeemi. Mites tää nyt meni muuten oikeesti? Oliko se... Mihinkä kohtaa nää nyt kuuluu tulla? Häh? Tuliks nää nyt tänne? Miten nää on? Oliko se just tän varassa niinku tää juttu? Miks tää ei palaudu? Pitäisihän sen palaudu? Tää toimii niin kuin ihan pitää, niin kuin pitää. Näin se kuuluu mennäkin. Näin. Mut tää yksi nappula ei täältä nyt palaudu, niinkö? Tämäkö? Häh? No. Onko se nyt sit tämä? Kyllä se sieltä jollain tavalla palautuu, mutta ei kunnolla. Lähtisiköhän se toimimaan, kun vaan hinkkaa? Tää on tällaista kummallista muovia. Tää on tällaista ihmeellistä. Kyllä se nyt saa luvan riittää, en mä rupee hirveetä työmaata tässä näkee, mutta... Me otetaan noita seuraavia tossa vähän. Kyllähän tähän saisi menee monta tuntia aikaa, jos tarkaksi ruvetaan. Otetaan näitä nyt tänne. Näitä ruvetaan nyt irrottelee tässä. Mikähän näitä nyt rupeis mättämään? Tässä pitäis melkein olla joku laatikko, mihinkä näitä heittelis. On tässä näitä nappuloita nyt. 52, kun niitä valkoisia oli. Sellainen hämärä muistikuva mulla on. Mä vaan soittelen. On tässä kyllä aikamoinen työmaa tällaisessa hommassa. Sen takia mä en oo tätä ihan äkkiä lähtenyt tekemään. Mä voisin jättää yhden yksikön tonne ja ruveta... Mä voisin ruveta täältä päin. Ilmeisesti tää näyttää siltä, että tää olisi omaa kamaansa.
mikäs tällä nyt tänne tää ei tuu tästä eteenpäin? Häh? Kyllä sun pitäis tulla. Ei tuu. Mikä tällä nyt on, ettei se tule ylös? Nää tulee nätisti. Miks nää mustat ei tuu niin helposti ylös? Toi toimii hyvin, mut sit nää jää taas pohjaa. Toi tonne. Noi. Onks tää nyt sitten yhtä puuta? Just tätä mä niinku meinasin, että kun näitä tälleen puretaan tänne, niin mulla on kohta sellainen piano, missä ei oo kaikkia nappuloita. Sinne meni kaksi nappulaa ja yksi löydettiin. Sinne meni kaksi nappulaa. Yksi löydettiin. Mihin se meni? Se meni tuonne. Sait tää. Tila olla vähän toisenlainen. Ihan suoraan jos sanotaan. Jos suoraan sanotaan semmonen juttu, niin sais tää. Työtila on ollut pikkasen parempi. Hoho. Nyt mä en enää muista, mistä toi piti aloittaa, mutta onko se niin tarkka? Kai se jotenkin kasaan menee. Mä en tiedä mistä mä löytäisin sen jalustan tähän, pääsin sitten katsomaan. Pääsin sitten katsomaan oikeesti tätä touhua. Nyt mä en muista, oliks toi valkoinen vai musta tuolla alussa, mutta eiköhän se selkene. Eiköhän se selkene. Tosta voi päätellä, että siinä on C ollut. Antaa olla. Mietitään sitä sitten, tulee pahan parempi videokin. Pohtii tätä asiaa. Et miten se siinä.
miten se siinä oikeasti kuuluu olla? Pääasiat nyt nämä näppäimistot saadaan. Kyllä me jotenkin se keksitään, että miten se siinä on. Nääkin on muuten irrallisia nää. Nämä tässä. Nyt on kohta kaikki näppäimet. Nää mustat on enää tässä. Irto on nyt. Miten nää on näin ihmeen hyvinkin? Tää nyt on näin hirveen hyvin kiinni tää. Nää on vielä tällaista kivaa muovia. Noi. Sitten toi. Tää on tekniikkalaji. Nyt mä keksin miten se lähtee aina siitä irti. Noi. Noi. Se on niin yksinkertaista. Nyt pitäis varoita mättämään nää sitten irti tästä. Oiskohan meillä jossain tohon porakoneeseen päätä. Ois vaan niin helppo. Viu, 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 viu. Mutta no, rata pyörittelee. Kyltää tästä. Kyltää tästä. Ei kai tää nyt maailma tähän kaatuu, jos vähän joutuu. Vähän joutuu pyörittele. Tämähän on hauskaa. Pystyy sitten teille kaikille faneille soittelee sitten loppumusiikit tällä vehkeellä. On tässä oikeasti työmaa, mutta mitähän mä sanoisin jollekin, jos mä rupeisin tätä tekemään? Sanotaan, että en mä alle 200 rupeisi tällaista tekemään. On tässä sen verran hommaa. Ei siinä silti tuntiliksoille jäänyt. Mutta ilman tätä hässäkkää ei tämäkään piano olisi purentunut. Oon mä miettinyt monta kertaa, että mä heitän tän menemään, mutta on sitten ajatellut, että ehkä mä joskus tän laitan. No nyt on sitten se joskus. Nyt on sitten se joskus. Tässä kohtaa koulutusta. On tässä aika homma. No mä nyt kuvaan teille aikani kulukseni tämän koko homman tässä, että ihan kaikkia purkuoperaatioita mä en teille kuvannut, kun ei ollut ei nyt tullut mieleen, että mä teen tästä videon, mutta nyt mä teen tästä sitten videon teille. Tää on viimeksi ollut siellä harrastenurkassa, siellä vanhassa harrastenurkassa auki. Tää koko hässäkkä. Ja nyt kun on jo kaikki ruuvit ollut auki, kaikki nämä muoviruuvit on auki. Vielä olisi noita metalliruuveja tossa muutama. Muutama
Kohta aletaan olla melkein puolivälissä. Ei nyt vielä ihan, mutta melkein. Kyllä tässä vaan oma aikansa menee. Sitten olisi vielä nää ruuvit tästä auki. Sinne oli muuten laitettu väärä ruuvi. No, silläkään sinänsä on merkitystä, kun... Vai oliko? Katsotaas, mikä täältä löytyy. Ei kyllä siinä kuulu olla varmaa. Tai sit mä oon laittanut väärän ruuvi. Muistan kyllä... Onkohan mulla niitä vanhoja pianonkorjausvideoita, mutta sieltä harrastenurvasta vielä. Kyllä toi varmaan tollanen kuuluu olla. Sitähän me ei sitten tiedetä, kun me kasataan tätä, että laitetaanko me tänne oikeita ruuveja vai eikö me laiteta. Mutta yritetään. Yritetään nyt sit kumminkin laittaa tätä sinne päin. Mullehan tää tässä jää. Nythän tää voisi pistää myyntikuntoon, kun mä tiedän, että tää... Ostakaa piano. 495. En mä tätä myy kyllä pois. Ei. Tai kyllä mä sen 500 myy, jos sen joku siitä haluaa, mutta tää ei oo pitkäikäinen piano, se täytyy vaan siinä ostohetkellä sanoa. Tää tulee ihan 100% varmuudella uusiutumaan tää juttu. Mutta tässähän nyt sitten on semmonen huoltomanuaali kaikille, miten voi katsella, että miten sen saa taas toimimaan. Olisikohan siellä kahvia tarjolla? Kurkuria kattelen tuossa kamerasta, kun... Me ollaan tosiaan koronaa karussa täällä. Nyt voisi olla kova sana kahvi tähän väliin. Vielä olisi muutama ruuvi. Kohta se olisi muuten valmis. Se tippui jonnekin se ruuvi. Tolleenhan mulle kävi harrastenurkassakin silloin siellä 2012. Niitä vaan niinku tippuili. On tässä kyllä kauhea. Onneksi nämä on samanlaisia ruuveja kaikki tässä systeemissä. Ei mun olisi tarvinnut muuten edes ottaa näitä ruuveja irti. Ilmeisestikään. No, ei olisi tarvinnut. No! Siinä niitä nyt sitten on. Nää käydään nyt kaikki läpi. Me käydään nyt kaikki läpi, mutta nyt lähdetään kahvitauolle. Eli näille jutuille tehdään sama kuin tälle ensimmäiselle yksikölle, että nämä toimii. Nämä jää jumiin, niin kuin näette. On tää kyllä kauhean synkkää. Jatketaan harjoituksia.